meidän aivot markkinoi epätoivoa ikään kuin semmoisena oikeutuksena viinalle. Sitten varsinkin kun oot viinaukko, niin sitten jos rahat on lopussa ja särkee, niin sittenhän sä välittömästi käytät sitä ikään kuin oikeutuksena aktivoida ryyppääminen. Ja itselläni on just silleen, että mä joudun koko ajan tietoisesti torjumaan sen ajatuksen alkoholista. Et en mä nyt missään tapauksessa näissä kivuissa alkaisi ikinä juomaan, mutta on kuitenkin tärkeää tiedostaa nämä erilaiset mekanismit, että jos niinku rahat alkaa loppumaan ja kipuja on ja ei oikein voi, ei ole varaa terveelliseen ruokaan, niin kuin parsa, kaali, kananmuna, salaatti ja tälleen. Tai siis on, mutta ei ole niinku siihen asti, että tukia tulee, koska multahan tuet evättiin sen takia, kun tuli veronpalautuksia. Niin sitten ihminen heti aktivoi aivoissaan sen ryyppäämisoikeutuksen. Mut muuten on ollut oikein kiva niinku kävellä kivuissaan, koska se lisää sitä niinku heittäytymiskykyä, kun se jotenkin konkretisoituu, että kuolemanpelko veteraanina niin tuntuu, että miksikä niitä nyt sanois, kivut, no otas nyt, autoja tulee. Kivut enteilee henkilökohtaisen eksistenssin päättymistä ja sen takia on jotenkin vapaampi elämään täällä kaduilla ja vaeltamaan, kun on kipuja. Kumpa olisi sitten aina ihan maksimaaliset kivut, niin jotenkin arvostaisi sitten tätä hetkeä paljon enemmän. Ehkä ne kivut ei sitten olekaan kovinkaan kummoiset, kun kerran tämmöisiäkin pystyy haastelemaan, että kannattaisi vähän ajatella, mitä toivoo. Täällä on aika paljon ihmisliikennettä. Eli loppujen lopuksi mä olen hyvin tyytyväinen, että mulla on näitä kipuja, mitkä kuitenkin satuttaa mua, mutta eivät kuitenkaan estä liikkumista, niin siinä vähän pääsee sitten ikään kuin vierailemaan vähän erilaisessa perspektiivissä. Nimittäin onhan se nyt tosi tylsää, jos aina vaan käveleskelee kaduilla eikä satu minnekään, mutta nyt kun sattuu, niin se on ikään kuin oregano pizzassa tai paljon kaivattu valkosipuli. Niin siinä mielessä ihan hyvä meininki nyt kyllä. Mutta mä luulen, että se euforian tuntu tulee sieltä, että on ollut kivuliaana sängyn pohjalla ja nyt kun pakottaa itsensä liikkumaan, niin ehkä se tulee se hieno hyvä olo sitten sieltä, eikä sieltä kivusta. Voi siinä olla joku outo omituinen ristisiitto, ettei se olekaan kyse pelkästään yksinomaan joko tai, vaan molemmat vaikuttaa tässä, että kivuissansa käveleminen, mutta myös samalla kiitollisuus siitä, että kykenee kävelemään, niin monimutkainen juttu. Mutta toivottavasti se uusi puhelin tulee sitten, niin pääsee vielä lyllertämään HD:nä ja se olisi ihan tervetullutta vaihtelua ja saisi jonkun uuden lelun niillä leikkiä. Mutta enpä tiedä sitten, tässä kai tämä. Pidän sitä epätodennäköisenä, että alkaisin ryyppäämään nyt, kun kehoni täytyy parantaa itseään, mutta toisaalta mä olen niin tuuliviiri mies, mulle on sanottu, että saatan ihan jostain pienestäkin ärsykkäistä muuttaa tämän kantani alkoholiin täysin, että ei voi tietää, milloin se räjähtävä ryyppääminen sitten taas jatkuu. Mutta tällä hetkellä niin kävelykykyä on, vaikkakin kipuja myös on, niin tää on nyt tämänhetkinen status ja näillä mennään. Ei muuta kuin kiitos, että katselit. Palataan taas asiaan ja moi moi!